Keväällä 1918 Tampere joutui uudenaikaisen kaupunkisodan näyttämöksi. Kaupungin kärsivät vauriot olivat pohjoismaalaisittain ennen näkemättömät. Rakennuksia tuhoutui kaikkiaan 126 ja katutaisteluiden tuloksena useimmissa rakennuksissa oli luotien tai isompien ammusten jälkiä. 100 vuodessa Tampere on uudistunut perusteellisesti, mutta silti täältä on helppo löytää jälkiä tuosta kohtalokkaasta keväästä. Tehdäänpä pieni tutkimusmatka. Täällä Kalevankankaan hautausmaalla käytiin 28. maaliskuuta 1918 yksi Suomen sisällissodan kiivaimmista taisteluista. Valkoinen armeija oli edennyt vajaassa parissa viikossa Mänttä-Vilppulasta aina Tampereen kaupungin porteille ja armeijan ylipäällikkö kenraali Mannerheim yritti vallata Tampereen heti samoin tein. Hyökkäys toteutettiin laajalla rintamalla, mutta painopistealue oli tällä Kalevanharjulla. Noin puolen päivään mennessä Valkoinen armeija oli edennyt Kalevankankaan hautausmaan itäiselle reunalle. Punaiset tekivät kuitenkin itse hautausmaalla kiivasta vastarintaa ja taistelua käytiin sananmukaisesti hautakiveltä hautakivelle. Noin kello 4 mennessä iltapäivällä Valkoinen armeija oli saanut sitten koko hautausmaan alueen haltuunsa. Kalevankankaan taistelu oli koko sisällissodan verisin yksittäinen taistelu. Valkoiset menettivät koko päivän aikana kaatuneina hieman yli 200 miestä, punaiset noin 100. Pelkästään valkoisia jääkäreitä kaatuu tuon päivän aikana 28. Monissa hautakivissä on vielä jälkiä tuosta veriseksi kiirastorstaiksi kutsutun päivän taistelusta. Näiden hautakivien länsipuolella olevat jäljet ovat peräisin punaisten aseista ja sitten vastaavasti taas itäpuolella olevat jäljet valkoisten aseista. Maaliskuun 29. päivänä valkoiset valtasivat Lapinniemen tehtaan. Sieltä heillä oli hyvä näköala punaisten hallitsemaan kaupunkiin. Tamperehan oli siihen aikaan paljon matalampi kuin nykyään, etupäässä yksikerroksisia puutaloja. Erityisesti valkoiset pitivät silmällä ratapihaa ja sitä ylittäviä siltoja. Siihen aikaan esimerkiksi asematunnelia ei vielä ollut, vaan Hämeenkadulta kuljettiin Tammelan kadulle isoa siltaa pitkin. Jos valkoiset näkivät liikettä näillä silloilla, niin silloin he ampuivat heti konekiväärillä. Ja myös tämä tullikamarin seinä sai osansa näistä valkoisten konekiväärien luodeista. Valkoinen armeija aloitti ratkaisevan hyökkäyksen Tampereen kaupungin valtaamiseksi 3. huhtikuuta noin kello 3 aamuyöllä. Pohjoisesta Lapiniemestä edenneet joukot miehittivät Jussinkylän ja pohjoisen Kyttälän alueen noin tunnissa, lukuun ottamatta tätä kauppaoppilaitoksen rakennusta, joka piti puoliaan aina iltaan asti. Tämä kauppaoppilaitos toimi punaisten majapaikkana ja siellä oli myös punaisten päällikkökoulu. Katutaisteluiden aikana siellä oli myös paljon pakolaisia. Sitten kun valkoiset miehittivät tuon paloaseman, niin osapuolet lähietäisyydeltä ampuivat toisiaan pitkän aikaa. Ja tämän taistelun jäljet ovat vielä näkyvissä noissa kauppaoppilaitoksen seinissä. Koko seuraavan päivän ajan punaiset yrittivät vallata Näsilinnan takaisin ja lopulta illalla Melinin miehineen piti paeta takaisin omalle puolelle Näsijärven jään kautta. Taisteluiden aikana Näsilinna kärsi todella pahoja vaurioita ennen kaikkea punaisten panssarijunan tykkitulessa. Näistä jäljistä on tuolla sisätiloissa nähtävillä vielä seinässä oleva reikä ja marmoriportaissa olevat verijäljet. Myös nämä 5 vuotta aikaisemmin rakennetun Kirkkosen suihkukaivon patsaat, jotka suunnitteli kuvanveistäjä Emil Wikström, saivat myös osansa tuosta Näsilinnan taisteluista. Luodin jälkiä nimittäin näissä patsaissa. Siihen aikaan puiston puusto oli niin paljon matalampi, että taistelun osapuolet pystyivät ampumaan toisiaan täältä Näsijärven kadun tasolta asti. Punaisten viimeinen linnake täällä keskikaupungilla oli Tampereen raatihuone, jota punakartti puolusti pitkään ja sinnikkäästi 4. ja 5. huhtikuuta. Puolustajien joukossa oli muun muassa naispunakartilaisia. Valkoiset eivät yrittäneet vallata raatihuonetta rynnäköllä, vaan järjestelmällisesti miehittivät ympärillä olevat rakennukset ja sitten pehmittivät pikkuhiljaa puolustajia. Lopulta, kun valkoiset uhkasivat ampua raatihuonetta tykillä, puolustajat antautuivat 5.4. noin kello 6 illalla.
antautuneet kerättiin sitten tuonne Keskustorille Kommersen talon luokse. Täällä raatihuoneen kivijalassa on vielä havaittavissa luodin jälkiä. Sisällissodan henkiset arvet ovat ehkä jo haalistuneet suomalaisten sydämissä, mutta täällä Tampereella taisteluiden fyysiset arvet ovat edelleen näkyvissä. Parhaiten niitä löytää rappaamattomista tiilirakennuksista ja rakennusten kivijaloista. Remonttien yhteydestä saattaa myös löytyä vielä luoteja tai shrapnelien palasia, sillä keväällä 1918 täällä Tampereella paukuteltiin niin maan perusteellisesti.